Jaha, Stalkeri 2. Sievä onko sikaa pienenä tämä? Mikä kuolemaan spanieli siellä örissee tuolla? Ei saa. Kato, ei kuu. Mikä vittu? Niin, harmiko ei Nää on pilvineen sää, niin ei ota oikeuksiin kaikki valosysteemit ja muut heijastumat, mutta onhan tässä saakeli pelattavaa niin kuin näissä monissa muissakin vastaavissa. Siellä on monenlaista insinööriä ja kauppamiestä, minkä kanssa voi tehdä bisnestä. Onhan tämä hienohan tämä on. Ja iso on tämä aluekin. Helekutin iso, ei oo päässyt vielä alakuunkaan. Olisiko tämä semmonen, missä voisi vaan vähän verta nenää? Perkele, kun on reppu niin täynnä, ettei jaksa juosta. En puota mitään. Oho! Nyt kuuluu jonkun puosuääni tuolta. Voi olla